Minä olen Reksepidrita. Aloitin Posiviirellä vuonna 2009 palvelupäällikönä. Ensin minun vastuualue oli vanhusten palvelu ja sitten vuonna 2009 tuli HUS. Toimin työntekijöiden lähiesimiehenä. Kirjoitetaan työsopimukset, etsin heille uudet työpaikat. Mun enemmän työ on siellä kentällä, joka ohjaa työntekijät. Ja näin. Ennen Posiviire mä tein sairaanhoitajan työ, joka oli erinomainen työ, mutta halusin kokeilla jotain muuta. Ja näin netissä, että Helsingin kaupunki on perustanut sosiaaliyrityksen ja hain tämä paikka, joka on tuonut minulle paljon kokemusta ja iloa. Minun nimi on Joy Tilayos. Olen nigerialainen. Minä asun Suomessa 7 vuotta. Minä menen Posiviire ensimmäinen päivä. Minä soitan. Hän antaa minun aikaa. Minä tulen. Sitten tämä aika minä menen. Hän laittaa testi. Minä kirjoitan testi. Hän sanoo minun kieli ei hyvä. Hei, olen Kai Paatelainen. Olen oppisopimusopiskelija HUS AVK:ssa Posiviire Oyn kautta. Opiskelen kone- ja metallialan perustutkintoa työn ohessa. Muutin Helsinkiin noin 4 vuotta sitten töitä etsiessä. Muutin pois Keski-Suomesta huonon työolosuhteen takia ja Helsingissä Posiviire Oyn kautta sain nopeasti töitä. Ensimmäiseksi mä hain työvoimatoimistosta töitä, mutta sieltä ei oikein löytynyt mitään. Sitten TYPin, eli työvoimatoimiston sosiaaliviraston kautta löysin Posiviire Oyn, mistä sain sitten töitä. Posiviire Oyn haastattelussa aika nopeasti selvisi työnkuva ja mitä tulisin tekemään ja oli ihan hyvät ehdot ja hyvä sopimus, niin ajattelin hyväksyä ja kokeilla vähän tämmöistäkin työtä vuokrafirman kautta, mitä en ollut ennen tehnytkään. No, siitä se sitten ura vähän niin kuin alkoi. Sen ainakin Posiviirellä huomannut, että siellä on hyvin ihmisläheistä ja mukavaa se toiminta, että siellä kohdellaan ihmisenä eikä vaan loppuun kuluttua työntekijänä. Kun itsekin oli rahatilanne vähän tiukempi, niin sai lomarahat etukäteen, mitä mä en ole kyllä kuullut missään muualla, että olisi saanut periaatteessa sitä etua. Että todella ystävällistä ja joustavaa toimintaa yritykseltä. Olen Juha Seittonen. Olen valmistunut lähihoitajaksi vuonna 1997. Olen toiminut lähihoitajana muun muassa ambulanssissa, päivystyspoliklinikalla, vanhainkodeissa ja kotihoidossa. Ammatiltani olen myöskin koulutettu hieroja. Taustaltani olen myös rock-muusikko, jossa olen toiminut noin 20 vuotta. Halusin elämältäni vähän enemmänkin kuin pelkkää hoitotyötä. Olisin halunnut opettaa ja ohjata. Siksi kuulinkin, että Posiviirella on tällainen mahdollisuus, joten hain tänne ja pääsinkin vielä töihin Posiviirelle. Täällä minä saan nyt sitten ohjata ja opettaa esimerkiksi lähihoitaja-opiskelijoita. Jos vertaan työskentelyäni Posiviirellä aiempiin työmaihin, niin täytyy kyllä myöntää, että Posiviirellä työilmapiiri on hyvin vapaa ja avoin uusille ideoille, jota aiemmissa työmaissani ei ollut. Posiviire on antanut minulle työpaikan, jossa saan tehdä työtä oman näköisestini.